Hieno parituntinen tässä tulossa. Meillä on vaikka mitä luvassa. Totta kai kuunnellaan sun uusi kappale. Muutamankin otteeseen tänään All Good Everything-niminen biisi, joka tuossa viime yönä tuonne Spotikkaan ilmestyy. Valvoitko sitä ilmestymistä? Kyllä mulla on tapana olla tuossa somessa, Snapissa varsinkin läsnä ja katsoo jengin nämä fiilikset ja chattailla siinä vähän porukan kanssa, minkä kerkee. Ja siinä saa suoraan feedbackin niin kuin kovimmilta faneilta, että mitä ne on digannut ja näkee niitä reaktioita. Ja yksi ihan parhaista jutuista, mitä tolleen Snappi on tuonut tullessaan. Sä et missään nimessä ole ainoa artisti, joka tekee näin, että kello 12 aikaa on kärkkymässä ja väijymässä sitä omaa uutta sinkkua. Mutta siis jätkän kohdalla tämä tavallaan yllättää se, että ollaan niinku vedetty kaikennäköiset stadionkeikat ja tehty niinku kaikki maan ja taivaan välillä, mitä suomalaisesta musaskenestä voi tehdä. Ja silti mä vaan kuvittelen, että äijän jossain semmoisessa, anteeksi, mä kuvittelen ehkä sut johonkin semmoisiin satiinilakanoihin siellä teekuppi kädessä venaamaan sitä, että no niin, 10, 9, 8 ja hitti on ulkona. Sano, mutta toi on hullu, että sä teet duunia, teet paljon näet vaivaa biisin eteen ja sit sä saat sen maailman, niin ei sitä ikinä voi ajatella, että siihen jotenkin turtuisi. Tai sit jos ei se uuden biisin julkaisu enää tunnu missään, niin sit mä en oikein tiedä, onko siinä turtunut vähän liikaa kaikkea. Että ei se ole mikään itsestäänselvyys, että jengi on siellä venaamassa. Että se on joka kerta silleen, että jes, että jengi näköjään odotti taas tätä biisiä. Että tosi kiva huomata, että porukka dikkailee ja jakso valvoo puoleen yön aikaa. Ja noin mä ajattelen. Onko se semmoista ankaraa, semmoista refreshaamista siellä Spotifyssa, että tulee jo? Ei, kyllä se tulee tasan kellon lyömällä sinne, niin sitä ei tarvii silleen, niin kuin ainakaan itse tärkistä siitä, mutta kun se tulva alkaa just siltä kellon lyömällä, niin sit se menee silleen jumiin. Ai jaa, okei. Että sit niitä ei välttämättä, niitä kaikki snappeja näe, mutta kaikki mitä kerkee, niin mä yritän reagoida niihin.